Nämä haapavetiset nuoret miehet saattavat ihan oikeasti olla matkalla suureen maineeseen. Tämä Haapaveden Aittokylässä sijaitseva omakotitalo on nuorisolle YouTubesta tuttu ulkoa ja sisältä. Talon peräkammarissa on 3 vuoden ajan syntynyt Justimus Films-viihdettä, josta on tullut huima nettihitti. Tekijät ovat itseoppineita 17-vuotiaita opiskelijapoikia, jotka tekevät kotilaitteilla jätkämäisiä sketsejä ja hilpeää murreräppiä. Kuinka monta kertaa näitä teidän videoita nyt on jo nähty? Tänään tuli niin vähän isompi luku täytteen. Nyt on 10 miljoonaa tuli tänään täytteen. Yli 10 miljoonaa katsojaa? Joo. Mistä te luulette tämän Justimus Filmsin suosion oikein johtuvan? Jaa. No mä uskon, että aika moni ihminen voi samaistua meihin ja sitten, no en mä tiedä, jotenkin tää huumori me jopa sitten varmaan uppoaa. Monista asioista voi tehdä hauskoja juttuja, niin kuin kiusallisuus on hauskaa, pieni musta huumori. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö, mikropizza ja hodari, ei mitä muuta syö, pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Lähdetäänkö ulos? Ei pysty, meillä on lani. Eniten katsojia on kertynyt juuri tälle videolle. Huhut kertovat, että laulusta on tullut jo lähiverkkopelaajien tunnusbiisi. Laneissa kun on ollut moni muukin suomalaispoika kuin räpin nörtit päähenkilöt Masa ja Teurastaja. Masa ja Teurastaja, niin tämä homma on lähtenyt periaatteessa siitä, että on olemassa ihmisiä, jotka ovat vähän nörtin tyylisiä ja sitten netissä on paljon semmoisia niin sanoja, esimerkiksi tämä virtuaalipippeli ja kaikki nämä on ollut VTF, suun muut sanonnat, niin sitten niin niitä käytetään siinä hommassa. Kerropa meidän täti- ja setäkatsojille nyt, mitä se virtuaalipippeli tarkoittaa. No, se on ehkä, mitä pitempi virtuaalipippeli, niin vähän sitä koempi jätkä tuolla internetin maailmassa. Miehistä itsetuntoa. Niin. Hapo Hotel Bobirunen, mistä mä aion räpätä. Ja mun virtuaalipippeli on 5 metriä. Killer Massa 6-9 ja Oletteko sellaisia nörttejä kanssa, mitä teillä monesti noissa teidän jutuissanne on? Kyllä mä ainakin itsestä voin sanoa, että en ole sillä, että en pelaile pahemmin mitään. Joosesta en tiedä, Sami nyt on totta kai nörtti. Niin, oonhan mäkin tosiaan niin joskus pelaillut ja tällä, että kyllä mäkin voisin jossain määrin ainakin luokitella olevani joskus nörtti, mutta niin, myös on hyvä kyky nauraa itselleen. Miten tärkeää tämän Justimus Filmsin onnistumisen kannalta on ollut se, että te teette näitä sketsejä ja räppejä murteella ja sitten vedätte huumoria maaseudun syrjäkylillä asumisesta? Ei sitä osaisi näytellä tai mitään, jos ei sitä omaa murretta käyttäisi. Se on sitä meidän huumoria, että tehdään pilkkaa vähän omankinlaisista tyyppeistä, tällaisista juntteista. Asutaan täällä korvessa. Että on se ihan tärkeä asia. Kuuntelet riimejä näiltä sediltä, kommeta kolleja lieksamme tiltä. Jossain kommentissa oli joskus YouTubessa, että ootteko jotakin juntteja jostain Lieksan metiltä. Niin sitten siitä lähdettiin, että no ollaan sitten juntteja Lieksan metiltä. Pikkupojasta toisensa tunteneet nuoret miehet tekevät rap-musiikin lisäksi nettiin myös sketsejä. Kun Samin kotiväki poistuu maisemista, on hyvä hetki tarttua kameraan ja päästää luovuus irti. Mä en kyllä tiedä oikeasti, mistä sä pääset pois. Ei mä oikeastaan mun mielestä mitenkään niitä erikseen mietitä, että ihan siinä paikan päällä vaan improvisoijien tämän kameran käytön kanssa. Että kaikkia esim. kolmijalakkaa pyritään käyttämään mahdollisimman vähän, sillä se on niin tylsä ja ankia, kun se kamera on vaan siinä paikkoilla. Ja meillähän ei ole mitään kuvaajaa erikseen, että me kuvataan kolmisten vaan aina yksi kuvaaja. Kaalu ruokaa, juomaa, ei ole mitään mukaan. Jorma Reino ja Fabio tulevalla taannuima rantoja. Kuka teillä ne laulut tekee ja sanottaa? Sami tekee biitin yleensä aina. Ja me sitten porukalla keksitään joku aihe, että mikä olisi hyvä. Ja sitten jokainen saa keksiä se oma verseen siihen, että
mitä haluaa räpätä. Reiska, uhkea uros, ikä 42, olen karvonemisen vida saunasta ja mitä vaaloitti mun vyölaukusta. Tuleeko tällaisesta verkkosuosiosta paineita? Voiko tällaista harrastusta nyt enää yhtäkkiisesti lopettaa? Ei tästä nyt silleen paineita ainakaan pitäisi ottaa, kun mehän ei tästä rahaa saa. Ja tehdään ihan vaan omaksi iloksi ja muiden iloksi. Nyt se lähtee. Niin toistaiseksi ette saa tästä rahaa, mutta huhut kertovat, että pääkaupunkiseudulla joku tuotantoyhtiö on ollut teistä kovastikin kiinnostunut. No, se on semmoista juttua, mitä en vielä suostu hirveästi kertomaan. Ollaan kävästy ja ollaan puhuttu, mutta ei mitään suurempaa ollut. Nimiä ei ole vielä paperissa. Ei. Pitäisi keksiä sitten sanoja, jos meidän aihe on julkikset. Jos me voitaisiin olla me ollaan justimukset, mutta meillä on noussut täysin kusipäähän ja me ollaan semmosia kunnon. Se on kyllä ihan hauska, ihan niinku for real. Niin. Mä oon Justimus Sami ja oon erittäin komea. Julkisuushan se vain on mun juttu. Karikatonenkin kalpenee meitsin rinnalla. Mut mikä sun haave olisi, että jos Justimus Films pääsisi tekemään TV-ohjelmaa vai haluaisitte pysyä netissä? Oishan se ihan mukavaa sekin, kunhan ihmiset ei käsitä sitä väärin, että me oltais niinku sell-out ja tehdään telkkarijuttua, kun kyllä meillä on aina sama huumori ja sama aitous tässä, vaikka me tehtäisiin mihin YouTube-pohja pitää aina kuitenkin. Mitä tarkoittaa sell out? Sellainen myytyjä jätkiä rahan perässä. Oon Justimus Sami ja erittäin komea. Mun urani nousu oli hyvin nopea. Oon suosituin julkis ja kyllähän sen arvaa, kun katsoo mun lumoava partakarvaa. On jo se moi YouTubesta tuttu julkisuus, se vaan on mun juttu. Mun pärstäni katsele miljoona tyypit ja musta kirtaa kaikki Suomen lööpit. On söpöin poika koko Suomessa. Mun ekoni ei mahdu olen tässä huoneessa. Kariketonenkin kalpenee mun rinnalla. Oon 17 ja taisin pinnalla.